So this space theme is quite. There are quite a few games that use this theme, I might say, because it's quite simple. You have these simple objects approaching, you shoot, they explode, that's basically it. We might look at the first game that's on the Nintendo Entertainment System with this theme, and you'll have a good one too. This is called Air Fortress, and this is a game that I have had around for quite some time. Eli varhaisella emulaattorilla on joskus 2000-luvun alussakin pelannut tätä. Ja tarinahan menee niin, että on the planet Farmel, they had the glorious days. The glorious days for 2 centuries since the Stardate had established. They sailed all around the galaxy with new type spaceship called Lightship. But one day the peace was disturbed by a mysterious big fortress. It was living and was destroying all other civilizations. The Federal Bureau of Galactic Government organized the defense force immediately, but as the air fortress had very high potential, the defense force was wiped out in vain. So the Federal Bureau has decided to select a specially trained man, ID-800 named Hal Bailman, and develop Light Brassner jotain nyt. En tiedä. So, traditional broken Japanese NES English, but I think we were called Hal Bailman. Typical astronaut name. And we have a ship of our own, and also that also functions as our suit. So this is like a space flight thing, but also a platformer, so to keep things interesting. And it has some pretty cool music, I think. Ja tää on myös tämmönen, miksi näitä nyt sanotaan, horisontaalinen avaruus. Äsken oli vertikaalinen, mutta tää on horisontaalinen. Noita B-juttuja pitää kerätä, niistä saa jotain energiaa. Ei ku B on pommi, B for bomb ja E for energy. Niin se menee. Now we land, and then we just walk out of our spaceship, like the spaceship is part of our spacesuit. I have succeeded in the intrusion into the fortress. Sitä mä en tiedä, miksi näiden nimi on Air Fortress, koska eihän nää ole airissa, vaan näähän on spaceissa, selvästi. Mutta nyt tää muuttuu niinku tämmöseks Mega Maniksi tai joksi. Sitten pitäis osata käyttää hissiä. And it's Rob the Robot. Rob the Robot is after us. Siis tää on myöskin siisti juttu tässä, että sä et kuole saman tien niinku yleensä Nintendo-peleissä instant death, vaan tässä toi energia toimii sekä sun aseen energiana että sun terveytenä, ja se myös, kun sä oot paikallas, niin se latautuu jonkun verran. Tää puku ottaa damagea kyllä, mutta et se ei lataudu ihan täyteen, mutta
Mutta tää on niinku paljon mukavampi pelata kuin sellaiset, missä saman tien tulee kuolema. Au. Jäiks vähän pää tonne väliin. Hissi pitää muistaa itse laittaa käyntiin, ja muuten se ei lähe. Niin avaruusperhoset oli tuossa edellisessä ongelmana, ja ne on myös täällä näköjään. Mutta niistä saa energiaa. Ihan hyvinkin energiaa. Energiataso 666, se on hyvä. Siihen tähdätään. Niin, energiat sen kun kasvaa. Nyt tulee joku tämmönen. Ai ai ai. Myöskin toisin kuin Megamanissa, niin jos sä menet taaksepäin, niin noi viholliset ei tuu uudelleen sinne. Se on mun mielestä hyvä juttu. Tässä on nyt sitten joku tämmönen mega boltsi. Vissiin tää on tän Fortressin joku virran lähde, koska se kun ammutaan, niin virrat menee pois. Ja sit äkkiä IT:n täällä. Voiko tässä tallentaa? Mikä on save? Laitetaan se tuohon save. Mä en ole nimittäin ikinä päässyt läpi tätä peliä ja mua vähän kiinnostaisi katsoa, että miten pitkälle mä pääsen tässä näin, koska mä oon pelannut nämä ekat Fortressit niin kuin monta kertaa läpi, mutta mä en tiedä, mitä täältä pelin vielä tulee niin kuin pidemmällä, että muuttuuks nämä vaikeammaksi. Ainakin nämä energiat aloitti nyt alusta. Mikä on vähän tylsää. Se olisi voinut jatkaa siitä, mihin me saatiin nämä energiatasot viimeksi nostettua, niin se olisi vähän niin kuin experience point siinä toimista esille. Ainakin uusia vihollisia rupesi tulemaan heti. Ja täällä myöskin nuo energiat on niin kuin vaikeammasti saatavissa, ja näköjään tässäkin on tämä, että jos sä törmäät seinään, niin sit sä kuolet. Eli tämä rupeaa vaikeutumaan tästä aika selkeästi. Kaikki hienot mun pommitkin meni, eli mä säästin niitä ihan turhaan. Oli 20 pommia ja nyt mulla on 0 pommia. Näköjään jos myös taaksepäin osuu, niin siihen kuolee. Eli tässä onkin nyt sen ekan pelin säännöt vähän niinku voimassa. Joo, näköjään. Ja tässä on näköjään passworditkin, mikä on ihan jees kyllä. Mutta näköjään se on niin, että jos sä kosket mihin tahansa tuossa ympäristössä, niin se on kuolema. Se on sitten kuolema, minkä sille mahtaa. Eli tässä pitää nyt sitten vähän niinku kalkuloida, että lähdet sä hakemaan noita energiapalleroita vai meet sä tuolla alhaisemmalla energialla, että luulit sä, että sä pääset silleen. Periaatteessa ne pitäisi kaikki energiat hakea sillä tässä alkuvaiheessa, niin sitten se loppupeli olisi helpompi. Mutta se on tehty tolleen ikävän vaikeaksi.
No niin, ja nyt toikin sai, mut... Kyllä nyt rupee menee huonommin kyllä tää pelaaminen ihan selkeästi. Niin nyt perkele niitä energioita. Edes vähän. Aa, mut sieltä tuli kivi. Ui ui, onneksi hitboxi ei ollut niin iso. Voi hitto viekään. Tää on nyt tiukkaa. Pallo ja laatikon sisällä. Avaruusraketteja. Näytti joltain kekseeltä vähän. Huhhuh. Ai, nää on ne kaikkein vaarallisimmat otukset, kun nää seuraa sua. Hei, voi olla totta. Että alkaaks tää taas alusta? Kyllä se taitaa olla niin, että tää alkaa taas alusta. Olis pitänyt tallentaa siinä. Siinä tota vaiheessa, kun sai niitä energioita. Joo. Tää on nyt... Alku oli helppo, mutta nyt tää muuttuu heti paljon brutaalimmaksi tässä niinku heti kakkostasoon. Tän takia mä en ikinä varmaan päässyt tätä läpi, kun tää rupee heittää tällaista vaikeustason korotusta tasaisen tahtiin. Vitsi, en mä uskalla hakea noita energioita, kun mä en halua törmätä noihin seiniin. Nyt mä tallennan tähän. Ei tarvi pelata uudelleen enää tätä kohtausta. Tässähän tietysti on myös toi takaisin kelaamismahdollisuus itse asiassa, mitä olisi voinut myös käyttää tämmönen. Joo, ehkä tota voisi vähän hyödyntää tässä myös. Aha, mikä sieltä tuli? Sieltä olisi tullut joku uusi bonari, mutta nyt mä en kerennyt ottaa sen. Okei, no tosta me saadaan kuitenkin nuo energiat aika korkealle tasolle, eli... Ehkä se oli turhaa yrittää metsästää niitä sieltä alusta vaikeasta paikasta. No niin, nyt me päästiin vihdoinkin toiselle fortressille. You have succeeded in the intrusion into the fortress. Täällä ei ole ketään. The lights are on, but nobody's home. Even the robot is not doing anything. Oh, now it noticed me. Toi ampuu useammin toi sinikupuinen robotti ruttunen. Ai. Tässä on myös rekyyli, joka ampuu tätä taaksepäin, eli se on mahdollista, että se törmää noihin piikkeihin, kun se ampuu. Thank you.
ai, toi on pahassa paikassa. Ai niin, mut mun ohi, tässä, jo, tässä kohtaa ei oo instant kuolemaa. Siellä avaruusaluksella kun lentää, niin siellä on instant kuolema. Mutta täällä ei. Terve, terve. Mites on vastaanottimen toisella puolella vuosi startannut? No, siinähän tuo on startannut, että en nyt tiedä, onks tää tän perusteella parempi vuosi kuin aikaisemmat. Mutta ainakin ollaan saatu hyvin lunta tänne, että se on ollut kiva. Täällä on ollut mukavan kaunista maisemaa täällä, myös täällä etelässä, kun on tullut vähän lunta. Mitäs siellä Tebolle kuuluu? Din din din! Täällä avaruusteema ja tarkoitus pelata hieman erilaisia avaruuslentelypelejä. Ja tää on tämmönen peli, missä sekä lennetään avaruusaluksella, että sit jalkaudutaan välillä. Ja... Hei, mitä? Okei, noi imee sua jotenkin, noi systeemit. Siis ne imee sua alaspäin. Ahaa, mut täältä pääsee onneksi ohi. Vitsi, noin on pahoja noin imukupit. Mitenkäs tosta nyt sit päästään? Toi on eri muotoinen toi. Olisiko siinä pitänyt käyttää pommia? Joo, pommilla voi räjäyttää noi tollaset, eli se on hyvä muistaa. Mulla on vaan rajattu määrä noit pommeja, niin että... Lisää pommeja. Yes. Kiitos. Ähä, mä kerkesin mennä tänne hissiin just ennen kuin toi ampuu. Kaupoilta tultu vartti sitten. Viikonlopuksi yllättävän kovat pakkaset lukautui tänne. -13, -15 astetta. Mitä? Katoin niin, pääkaupunkissa oli myös -8 astetta luvattu. Joo. No, ensimmäiset oikeastaan musta tuntuu niin kuin oikeat pakkaset tänä talvena. Että musta tuntuu, että ei ole hirveästi ollut täällä ainakaan. Niin kuin. Ehkä jotain miinusasteita ollut, mutta ei mitään se hirveän kovempaa. Joulu oli niin hemmetin musta ja pimeä, kun on pelkkää. Aurinko ei paista ja kadut on pelkkää kiiltävää asfalttia, niin jotenkin todella pimeätä meininkiä. Mutta kävin jopa kävelyllä tuossa yksi päivä. Oli ihan mukava kävellä tuolla vaihteeksi. Jaha. Mitä noi ampuu jotain tollasii hakeutuvia luoteja? Ja mä en edes pysty tuhoamaan Se pitää ampua tuolla pommilla. Okei, tää onkin nyt jo vaarallisempi uhka sitten. Perkele viekään. En tiedä miksi automod nyt laittoi ton estoon, mutta sieltä kysyttiin, että onko Helsingissä hyvin hiihtolatuja. No täytyy sanoa kyllä, että en ole tutustunut hirveästi asiaan, että
en omista suksia itse, niin en ole hirveästi paneutunut, että minkälaiset hiihtolaadut täällä on. Ja tosiaan, kun ei täällä ollut lunta, niin se pitäisi olla jotain tekolatuja sitten siinä vaiheessa, mutta ei ole tullut vastaan, sanotaan näin. Sen mä muistan, kun mä asuin Sipossa, että siellä oli kyllä, siellä auto kävi aina tekemässä joka vuosi sellaiset hiihtoladut sinne metsiin ja katujen viereen, mutta en tiedä, miten se hoidetaan Helsingissä tai täällä Vantaalla. Nyt rupee nää energiat menemään aika vähillä. Joo, siis mä tykkään tästä pelistä monesta syystä. Ensinnäkin se, että tässä on tämmönen energia, joka on numeroita, eikä semmonen välin kuolema. Mun mielestä se on paljon niinku mitä hitto? Only escape. Mitäs täällä tapahtuu? Mäpä tallennan tähän väliin. Ja tässä on sekä avaruusräiskintää että tämmöistä tasohyppelyloikintaa, niin tää on vähän niinku vaihtelua. Miten tästä escapeataan? Only escape. Mitähän tää tarkoittaa? Ja myöskin tässä ei ole sitä ärsyttävää Mega Man-hommaa, että noi viholliset tulis takaisin, jos sä menet taaksepäin, vaan ne pysyy kuolleina. Mut nyt tää onkin nyt joku mysteeri, että only escape. Täältä ei mennyt virrat niinku siinä edellä. Siinä oli toinen tommonen putki. Mun pitää varmaan mennä taaksepäin. Joo, kato, mun pitää mennä tonne toiseen putkeen. Varmaan täällä on se generaattori sit, joo. Eli tässä on jopa tämmöstä niinku takaisinpäin menemistä niinku haarautuvia kenttiä. Ai, nyt mä kuolin kyllä. Nyt mä tein tyhmästi. Mä tein tosi tyhmästi. Musiikki on kans ihan jees, mutta ehkä se rupeaa vähän pidemmän päälle käymään hermoja. Mä en tiedä, onko se liian kovalla. Ehkä vois pistää vähän pienemmällä. En tiedä. Noniin, en osannut laskea oikein. Noniin, tää näyttäisi joltain ehkä loppuvastuspaikalla. Niin, ja noita... Mitä noin on? Perhosia pitää ampua, koska niistä saa lisää energiaa. Mut nyt mulla ei olekaan pommeja, voi perse. Mitä ois tarvinnut nyt? Ei, kuolemahan tässä tulee. Tää energia myös hiljalleen latautuu tolleen tiettyyn määrään, kun sä oot paikallas, mikä on myös siisti juttu. Ei vitsit, nyt tulee noita hakeutuvia ohjuksia, niin nyt tulee kyllä kuolema. Tarvittaisi sitä energiaa ihan tosi kipeästi. Ei, mitä vihollinen? Vihollis tommonen astronautti. Toi olikin paha. Nyt tulikin tosi paha vastus yhtäkkiä. Eli mä en ole varmaan ikinä edes päässyt näin pitkälle tässä pelissä, koska mä en muista tollaista niinku vihollisastronauttia. Niin nyt tää alkoi uudelleen, mutta jos mä laitan tuolta... Kokeillaan vielä loadata toi peli kertaalleen. Eli
mä olin täällä Only Escapein luona. Yritetään nyt olla kuolematta tässä niin paljon, eli miten tää nyt menee? Pitäis varmaan ensin hypätä tän päälle. Sitten on... Ei! Taas meni pieleen! Ei perkele, miten se aina menee pieleen? Vois pitänyt mennä ton ali. Vois pitänyt mennä noiden molempia ali niinku kerralla. Voi. Megaman peleissä on tosin hyvä ja lähes välttämätön puoli, että pystyy farmaamaan energiaa ja ammuksia. Niin, mutta onko se hyvä? Se on vähän sellainen, niin kuin, että se kuuluu siihen peliin kyllä, mutta se on vähän tylsää niin kuin, tehdä se sama juttu uudelleen ja uudelleen, ja silleen, niin kuin, että sit sä saat ne energiat täysille. Tässä se pohjautuu siihen, että sun pitää kerätä siinä niissä lentotasoissa sellaisia energiajuttuja. Ja sit se vaihtelee, että kuinka paljon energiaa sä saat tuotua mukana tänne kävelytasoihin. Siinäkin on semmonen taitoelementti, mikä on ihan mielenkiintoinen ajatus. Niin, että tollasia e-nap-juttuja kun keräilee, niin siitä saa energiaa. Pitäisikö mun yrittää tallentaa tähän näin, niin... Koska se oli aika... Mut siis tää on nyt tyhmä, kun mun on pitänyt jotenkin säästää niitä pommeja, koska... Nyt tää on tosi vaikea ilman niitä pommeja tää kohtaus, varsinkin kun tossa tulee tällaisia hakeutuvia ohjuksia. Ja joka luoti osuu kohteeseensa. Ammu. Ei, tästä tuli kuolema nyt heti saman tien. Aikaisemminkin ja... Aikaisemmin. Mutta olisiko tohon joku taktiikka, millä noita hakuluoteja voisi väistää? Voisiko niitä väistää esimerkiksi tänne alas jotenkin? Joo, se muuten voi olla se taktiikka, että se voisi olla ihan hyvä ajatus. Mut kun täällä on kahdesta suunnasta ammutaan, niin tää on tosi ikävä kohta. Tässä on vähän niinku pakko ottaa vastaan noit luoteillaan. Tässä pystyy latautumaan, mut vaan meillä on vaan, nyt taas vaan 122. Ja täältä tuli se vihollis-astronautti vastaan äsken. No niin, ja taas luoti osu perkele. Okei, nyt mulla on 112 energiaa. Katsotaan, miten mulle käy, kun se vihollinen tulee sieltä. Ai, vihollinen! No niin, perkele. Ei ollutkaan enää niin voimakas vihollinen, huhu. Siltä saatiin vähän pommeja. Mä en tiedä mikä on maksimi. Viimeksi mä sain jotain 700 tai 800 tota energiaa kerättyä, mutta ehkä se menee 1000 tai ehkä se menee määrättömästi ylös. Kuka tietää. Okei, tää on nyt tää paikan sitten tää ydin. Ja ton kun tuhoaa, niin sit pääsee tota... Se pitää mennä sinne escapeen, mikä me löydettiin aikaisemmin. Pitää vähän ladata tuota energiaa, kun myöskin toi lentäminen vie sitä energiaa, mutta ei kuolettavasti onneksi. No, sepä ottaakin luotia vastaan ihan kunnolla. Lopu jo. Eikö sitä voi ampua muuta kuin tuolla... Pitääkö se ampua tuolla pommilla? Eikö se tuhoudukaan luodista? Onhan se sen takia, kun me saatiin äsken tommonen pommi. Meidän pitää käyttää toi meidän viimeinen pommi siihen, koska tää ei nyt näytä
kuolevan tästä mihinkään. Ei se nyt kuole pommistakaan. Mitä ihmettä? Mitä ihmettä? Nyt on kaikki luodit ja pommit käytetty tuohon, mutta se ei vaan kuole. Onks se joku bugi? Mitä ihmettä? Kyllä me se viimeksi pystyttiin tuhoamaan ihan hyvin, mutta... Mikäs tässä nyt sitten on taipuutena? Ei se nyt vaan kuole. Mitä hittoa? Noniin, että... Niin, jos me kosketaan sitä, niin se on game over. Se kyllä tuhoutui, mutta nähtävästi me tuhouduttiin siinä mukana. No mitä ihmettä? Onks tää nyt jotenkin bugittanut tää meidän tallenne tai jotain? Okei, no nyt se tuhoutui. Mä en tiedä mikä siinä oli. Siinä oli joku bugi äsken vissiin. Hetkonen, mun nyt täällä on eri paikkoja. Meidän pitäisi mennä takaisin sinne, missä se escape oli. Päästäänkö me täältä sinne takaisin? Niin sit tää rupee räjähtää vielä tää alus vissiin nähtävästi. Tässä on joku itsetuho tai joku. Koska nyt selvästikin hommat rupee menee päin helvettiä täällä. Kerkeeks mä sinne, missä oli se escape tätä kautta? Noni, älä nyt jää siihen alle taas, perkele. Noni, nyt nää menee väärässä järjestyksessä. Voi helvetti tätä ukkelia. Tyhmä ukkeli. No niin, äkkiä nyt sinne rööriin. No niin, sit tohon toiseen rööriin ja vilkkaasti. Se on tämmönen jännitysnäytelmä tässä lopussa. Kerkeekö ukkeli karkuu räjähtävästä avaruusaluksesta? Kerkeehän se, siellä oli sen alus. No niin, huhhuh. Jee. Nyt meillä on sitten kolmas Air Fortressi tulossa. Pitäisikö tallentaa sitten tähän väliin? Toisaalta tässä on vielä toi jännä salasanajärjestelmä myös. Mutta sitten taas meidän energiat alkaa 100 ja B:t 0. Eli mitään me ei niinku voida pelastaa niistä, mitä me ollaan saatu aikaisemmassa kentässä. Meidän energiamäärä riippuu nyt taas ihan siitä, kuinka monta sellaista E-juttua me saadaan kerättyä. Näitä pitää kerätä. Onneksi niitä nyt annettiin muutama ainakin tossa heti alkuun. Yksi jäi nyt keräämättä taas. Itse nyt noi seuraa mua ja ampuu mua. Erittäin ikävä yhdistelmä. Ah! Ja game over. KA91 olisi meidän salasana nyt sitten. Mitähän tapahtuu, jos me laitetaan toi salasana? Pitäisikö sitä kokeilla? Joo, tää on vähän niinku tämmönen... Että toi ukkeli, sillä on sekä avaruuspuku että avaruusalus, jotka on niinku yhtä. Ja sit se aina lentää ekaksi tommoselle fortressille ja sit sen pitää mennä sen fortressin sisälle ja räjäyttää se sisältä käsin. Tässä mä laitan, ootas nyt, continue.
voi ei, täs, mitä tässä pitää? Oota sit K. K. A. Yhdeksä, yks. Joo, mä en tiedä yhtään, että onks tää mitenkään suosittu peli, mutta mulla on ollut tää niinku emulaattorilla ihan tuolta jostain varhaisista ajoista lähtien. Ja tota, tää on aina ollut kiinnostava silleen katsoa, kun, niinku, mitä täältä löytyy kaikkea. Mutta en oo päässyt hirveän pitkälle tässä. Mut silleen monella tapaa ehkä edellä joitain muita pelejä silleen ajatuksiltaan, pelimekaniikoiltaan. Okei, no mä sain myös noi näköjään mun elämät täyteen, kun mä tota, käytin tota koodia. Eli pitää muistaa se koodi ja käyttää sitä tulevina kertoina. KA91 oli, millä päästään tähän kolmanteen kenttään. Mikä sekin on ihan hyvä niin kuin, tota, mekanismi tässä, että ei tarvitse pelata koko peliä alusta lähtien, vaan se antaa sulle tollasia väli-checkpointteja, mistä jatkaa tätä peliä. Eli vaikka tää on tämmönen haastava, niin tässä on, tää ei oo niinku mulkkumainen pelaajalle kuitenkaan. Mutta nyt mä kyllä kuolen tähän koko ajan, kun mä en keskity tähän näin, niin kukaan ei nyt nähnyt tota. Tässä voi kelata taaksepäin tässä emulaattorissa. Perkele, miksi mä nyt saan noita? Hei, otan ne nyt. Nää on vaikeita, kun nää sekä seuraa sua että ampuu sua. No niin, nyt vielä yksi jäljellä, perkele. Menehän siitä nyt. No niin, mikä tommonen plussa on? Tota plussaa mä en oo aikaisemmin saanut. Siitä tuli joku ääniefekti, mutta en tiedä mitä se meinasi. Toinen innovatiivinen peli aikaan on oli Blaster Master. Sitä en oo kyllä tainnut pelata. Tää ainakaan tuu heti mieleen, että minkälainen peli se on. Tulee mieleen se Mad Maxin Master Blaster. Ja sit tää oli kans. Tää on selvästi joku suojakenttä, kun toi rupes vilkkumaan. Eli tässä on vielä tällaisia bonareita, mitkä voi saada ainakin tässä lentovaiheessa, eli se on hyvä. En tiedä, voiko toi ukkeli saada myös tällaisen suojakentän. Mut sit tää niinku ukkeli jättää ton avaruusaluksesta niinku puolet tohon ja lähtee kävellen jatkamaan matkaa. Nyt alkaa sitten tämmönen Mega Man tyyppinen osuus taas. Täällä on tutut robotit vastassa heti. Mut nyt mulla on jo tonni niinku tota energiaa ainakin, että ainakin siihen saakka se voi mennä. Ehkä se olisi mennyt vielä ylemmäksikin. Täällä tulee myös eri vihollisia vastaan. Tää on taas joku uusi kaveri. Tuonne liekin heitin robotti. Joka ottaa paljon damagea näköjään. Ei suostunut kuolemaan ihan heti.
Mut näköjään tässä on vaan kaksi tai yksi musiikkiraitaa, että missään näissä kentissä ei ole eri musiikkia. Et kaikkea ei voi saada ehkä, mutta Megamanissa hyvä puoli on se, että musiikithan siinä on aivan helvetin kovat. Blaster Master on niinku tasoloikka-tyylinen peli, mennään tankilla ja sit siinä pääsee alueisiin jalkaisin tutkimaan paikkaa ja ampumaan. Joo joo. Okei. Ei tuu mieleen, olisinkohan mä pelannut sitä, mut joo, joo, vähän sama mekanismi, että voi mennä sekä ajoneuvolla että jalkaisin. Nyt tuli loikkiva robotti. Hyppibotti. Se hyppi jonnekin pois. Hyppää pois, hyppää pois, hyppää pois. Perkele. Nyt. Okei, tuolla on rööri. Mennään rööristä. Megaman peleissä on semmoinen virhe, että ei Megaman osaa mennä kyykkyyn. Megamanhän on itse myös robotti, että ne ei ole vaan sit siihen robottiin ohjelmoineet näköjään tai tehneet siihen sellaista mekanismia, että se osaisi mennä kyykkyyn. Aha, only escape löytyy nyt täältä. Pitäisi yrittää muistaa, että tota kautta me päästään pakoon sit täältä. Mitä ihmettä? Okei, tää rööri vei myös tänne takaisin, mistä tultiin, eli okei, hyppybotti tulee täältä nyt. Hyi, miten korkealle se hyppii. Apua! Tämä onkin vaarallinen. Tämä ei myöskään osaa mennä kyykkyyn, kyllä. Saatana, nyt se sai mut satimeen tänne näin. Olisi pitänyt ampua se heti, kun se tuli vastaan. Mut mä joudun menemään tuonne luotisateeseen vastaan sitä. Onkohan se häipynyt sieltä, jos mä menen hissillä ylös ja alas? Joo, nyt se meni eri kohtaan. Nyt äkkiä pitää käydä tonne ja ampua se, heti kun se tulee vastaan. Inhottava hyppybotti. No joo, en miten, mulla on hyviä muistoja kyllä Megamanista nuoruudesta, mutta samalla kyllä onhan siihen jotenkin pirullisen vaikea peli, että ehkä itselle vähän niinku vaikeustaso ehkä siellä liian kovassa päässä. Tietenkin se on siltä ajalta, kun jengi tykkäsi just, että väännetään sitä samaa peliä läpi vaan niin kauan, että se menee ja että siihen niin kuin opitaan se, että eihän siinä mitään, mutta sellaiset tosi tarkat hypyt ja instant kuolemat ja saman homman läpi pelaaminen monta kertaa, niin jotenkin ei vastaa omaa käsitystä hauskuudesta välttämättä. Ja siis Mega Manejä tietysti, niitähän on 10 erilaista. Siis jotain 8 niitä alkuperäisiä, ja sitten on vielä tää Mega Man X ja joku Battle Network ja ties mitä kaikki erilaisia Mega Man spin-offeja sitä onkaan. Ehkä niitäkin joskus vois pelailla silleen, mutta saa nyt nähdä mihin tässä kerkee. Niin, täältä löytyy tää juttu taas, mutta mitäs helvettiä nyt, kun mulla ei ole yhtään tällaista pommia. Ja toikin vaan tappaa mut. Okei, mut sen pystyy onneksi tuhoamaan. No niin. Nyt sit olisi tosi kiva, jos toi voisi kuolla. Viimeksi ei suostunut kuolemaan, kun mä ammuin sitä vaikka kuinka monta kertaa.
koska mulla ei ole yhtään pommeja ja nyt mä en voi edes pommittaa sitä. Kyllä se nyt taas kovasti vähän vaikuttaisi siltä, että tää ei halua kuolla tänä päivänä. Mikähän? Tähän mä en tajuu tässä. Onks tässä joku niinku... joku juttu? Onks se sit niin, että ne pommit on ainoa mikä tehoo siihen, mutta... nyt kun meikällä ei oo pommeja, niin mitäs tässä nyt sit pitää tehdä? Pitäisikö mä mennä taaksepäin vaan niinku etsimään täältä jostain pommeja? Olisiko tämän pelin tekijät niin armollisia, että ne olis laittaneet jotain pommeja jonnekin piiloon mulle? Koska ei tää nyt tällä tunnu taas kyllä lähtevän pois päiviltä. No voi voi. Onks kaverit jollakulla teistä pommeja täällä? No niin ei, kuolema oli siellä. Voi perse. Ärsyttävää. Tässä mulla on vielä 5 pommia. Niin, mutta tää on ihan tässä... mä taisin tulla ihan tän pelin alkuun nyt, joo. Mähän tulin tän Fortressin ihan alkuun vissiin. Eiku, joo, täältä tulee tää liekinheitin robotti. No en mä tiedä. Pitäisikö se pelata tää niin, että pitäisi jotenkin yrittää säästellä noita pommeja vaan? Noita silmäkanuunoita ei myöskään voi tuhota edes muuta kuin pommilla, eli ne pitäisi vain jättää eloa, niitä ei voi tuhota. Ei sit tuhota, annetaan niiden olla siellä. Pitäisikö mennä suoraan sinne viholliselle? Räjäyttää se heti ja sit vaan lähtee täältä saman tien pois. Periaatteessa tänne voisi päästä läpi sit aika nopeastikin, mutta mihin se hyppivä robotti meni? Eikö se ollut täällä äsken, mutta en mä tiedä, nyt se vaan hävisi jonnekin. Sit kun mä menen taaksepäin, niin mä joudun kohtaamaan kaikki nämä viholliset myös. Se on tietysti... se ongelma tässä näin, jossa mä ensin tapan niitä. Eikö se täällä ollut se äskenen? Joo, täältähän se löytyy. Et mä oon 287 energiaa, ei kauheasti, mutta... noni, kato nyt se taas... nyt noilla pommeilla se onnistuu ton tuhoaminen. Nyt kun mä en tuhonnut näitä, niin nyt nää on täällä odottamassa mua sitten. Ai niin, ja tää helvetin hyppybottikin oli nyt sitten täällä... Ai, se sai hirveät osumat muhun, mutta... okei, nyt tää rupee räjähtelemään tää tukikohta, mutta pääsinkö mä äkkiä sinne? Mä muistan, missä se Only Escape oli, mutta täällä on hirveästi näitä luoteja. Ei! Come on!
Mä nyt pääsen tästä. Go, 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 go! Ei! Vitsi! Jää! Ei niin, mut täällä on hei! Täällä on noita... Täältä saa energiaa noista. Yes. Kiitti. Kiitti, avaruusperhoset. Avaruusperhoset auttoivat meidät elossa. Ehkä täältä karkuun. Nyt äkkiä vaan sinne. Jossain täällä se oli se escape. Tuolla! Noni! Kato perkele, sehän meni noin nopeasti läpi. Neljäs Air Fortress ja Encountered, toikin on kirjoitettu pieleen. Ai, yksi elämä. En ehkä jaksa vetää tätä Air Fortressia enää läpi, mutta katsotaan tästä nyt toi salasana nyt sitten, niin voidaan jatkaa tästä ehkä joku toinen kerta. Katsotaan kuinka pitkälle päästään. Täältä saa ainakin energiaa tuolta heti kunnolla. B. Mut joo, tosiaan tää musiikki on sama joka kentässä, että tää kyllä tää rupee vähän toistaa. Että... Täältä saa ihan hyvin tätä energiaa jakoon kyllä näkyy. Noniin, sieltä tuli kuolema ja game over. 6 kai. Kirjoitetaan se ylös. 6 kai. Niin, sillä mennään. Okei, no mut se oli siis peli nimeltä Air Fortress ja mielestäni ihan mukava tuttavuus, että tota, yhdistelmä, räiskintä, taso, loikka. Sekoilu, jossa on erittäin huonoa englantia kyllä, mutta ei anneta sen haitata. Mutta kokeillaan vielä jotain muuta avaruusaiheista peliä.